ammattilainen. The Jyrki Nissinen. Ja onnistuneen haastattelun salaisuus on 1, 2, 3. Ei vitunkaan hajua, joten mennään näillä paskakysymyksillä. Mikä sun nimi on? Riku. Riku, täältä tulee ensimmäinen paskakysymys. Mitä itsenäisyyspäivä merkitsee sinulle, Riku? Upea kysymys. Ihan vitun sama. Ja hauskaa, että se tuli mulle, koska mä olin miettinyt tota aika paljon.